Nyt siirrytään hieman toisenlaisiin aiheisiin. Katsotaan, mitä tulee. Tässä on Jouko Widgren. Hän on kokemusasiantuntija ja hän alustaa tämän paneelikeskustelun tiimoilta. Ole hyvä. Kiitoksia ja hyvää päivää kaikille. Mä en tiedä, alustanko vai mitään, mutta mä kerron vähän omaa tarinaa ja sitä, että minkälaista se peliongelmaisen ja mun tapauksessa peliriippuvaisen elämä on. Toi, mitä aikaisemmin kuultiin, niin on tosi tärkeää, että mitä työtä te siellä teette. Mä teen taas töitä sitten muualla, eli vapaaehtoistyötä peliriippuvaisten ja peliongelmaisten kanssa. Nimi on siis Jouko Widgren ja vastuu on teillä. Tulen Savosta. Tosin asun täällä pääkaupunkiseudulla nykyään ja mulla oli aikanaan semmoinen 20 vuoden pelihistoria. Ja 2010 mä jäin siitä pelimaailmasta eläkkeelle ja siitä lähtien on kasvattanut tätä partaa. Sitä ennen mulla ei ollut koskaan minkäännäköistä tuuhaketta tuossa leuassa. Ja enkä aikonut sitä nyt leikata sit pois, että antaa sen siinä kasvaa. Mun pelitausta, niin kuin monella muullakin, niin on lähtöisin ihan lapsuudesta ja lapsuuden kokemuksista, mutta sitten pikkuhiljaa elämän myötä tullut voimakkaammin mukaan ja sitten viimeisinä vuosina, silloin ennen vuotta 2010, niin pari vuotta melko totaalista pelaamista. Ja se, miksi mä oon täällä, mä jatkan vähän tuota omaa tarinaa kohta, mutta miksi mä oon täällä, niin 2014 mä huomasin lehdessä ilmoituksen, että haetaan vertaisohjaajia pelirajaton hankkeeseen. Ja hakeuduin sinne ihan omahyväisistä syistä, siitä syystä, että jos siltä saisi lisää tietoa. Ja kouluttaudun vertaisohjaajaksi. Ja nyt on tässä pääkaupunkiseudulla niin Helsingissä kuin Vantaallakin, niin vetänyt useita ryhmiä, taitaa nyt 7. alkaa ylihuomenna Helsingissä peliklinikan tiloissa, mutta ei olla enää, nyt ollaan pelirajattoman tiloissa. Ja olen kohdannut tässä nyt viimeisen 4 vuoden aikana semmoinen 50-60 peliongelmaista. 10 kertaa kokoonnutaan, 2 tuntia kerrallaan, kerran viikossa. Ja pari vuotta sitten kävin myöskin kokemusasiantuntijakoulutuksen. Ja siitä syystä nyt sitten täällä puhumassa. Ja se oma pelitausta, niin kun täällä äsken esimerkiksi viimeisessä esityksessä puhuttiin siitä, miten niin kun mahdollisimman hyvin ne palvelut luotaisiin, niin mä 5 vuotta yritin lopettaa. Ja enkä saanut lopetettua ennen kuin sitten tietyn rajan saavutettua, niin en mä osannut siinä vaiheessa edes miettiä, että mä hakisin jostakin apua. Mä kyllä puhuin kavereille, että mulla on tällainen ja tällainen ongelma, mutta kaverit suhtautuivat, että aijaa, että sulla on semmoinen ja semmoinen. Ei kukaan oikeasti tarvinnut kysellä enemmän. Ja mä en tiedä, kuinka monta tässä salissa on, en kehtaa edes kysyä peliongelmaista, saatikka peliriippuvaista. Mä oon peliriippuvainen, sen mä tiedän varmasti. Mutta sitä on tosi vaikea ensinnäkään myöntää. Toisekseen sitä on todella vaikea nähdä. Ja kolmanneksi älyttömän vaikeaa ymmärtää sitä peliongelmaisen ja peliriippuvaisen omaa maailmaa. Kun mä kerron omista tuntemuksista, omista kokemuksista jollekin, jolle ei ole peliongelmaa, niin sehän suurin piirtein nauraa mulle. Miten sä voit niin kun olla niin hassu ja käyttäytyä niin hassusti ja epärationaalisesti ja epäloogisesti? Minäkin, joka olin aikaisemmassa elämässäni jopa henkilöstöpäällikkönä, niin pelasin samaan aikaan, kun vain mahdollisuus oli. Olin johtavassa kunnallisessa virassa. Nykyään kirvesmiehenä ja tyytyväisin ja paras ammatti, mitä ikinä on ollut. Mutta se, että missä vaiheessa sitä apua lähtee hakemaan, niin jokainen hakee sen jossakin tietyssä tilanteessa, kun näkee sen tarpeelliseksi. Nyt esimerkiksi keskiviikon ryhmään oli tulossa yksi ihminen, joka ilmoitti meidän tuolta netin kautta, että on valtavia ongelmia, haluaa tulla. Mä kontaktoin puhelimella tekstiviestillä, että milloin voin soittaa. Hän sanoi, että soita silloin ja silloin, että olen valmis tulemaan. Kun mä soitan hänelle, niin hän sanoi mulle hyvin lyhyen puhelun aikana,
Mulla ei ole enää ongelmaa. Ei ole tarvetta ryhmälle. No joo, viikossa. Ei se ihan niin mene, mutta se kertoo siitä, miten tämä ongelma vaihtelee. Että silloin kun menee huonosti, se ongelma on iso. Sitten kun sattuu saamaan jonkun pienen voiton, niin se ongelma onkin sitten häipynyt kokonaan siitä. Tämä oli mulla. Mä toitotin itselleni, että lopetan, mutta sitten kuitenkin ajaudun aina pelaamaan. Mullahan se ajautui siihen, että olen nyt onnellisesti suomalaisen yhteiskunnan luomassa velkajärjestelyssä ja olen siitä todella kiitollinen. Nimittäin minä olen 2010 vuoteen asti rahoittanut tätä rahapeliyhtiötä useilla kymmenillä tuhansilla yksiköillä, rahayksiköillä. Ja nyt sitten tuossa ennen eläkkeelle jääntiä pääsen normaali kansalaisten piiriin, eli ei ole sitten enää velkaa yhtään jäljellä. Ja se velkaantuminen liittyy hyvin monella, niin kuin mullakin, hyvin voimakkaasti. Raha ei ole euroja, kun sä pelaat. Raha on pelimerkkejä. Eli sitä ei pysty monet ymmärtämään, että sitä ei ajatella, niin kuin, että okei, tässä on tämän ja tämän verran euroja, vaan siinä ajatellaan, että okei, mulla on noin ja noin monta peliä pelattavana. Sitten sä voit pelata, niin kuin minäkin, ehkä maksimissa 4-5 tuntia samassa paikassa, suunnilleen niin kuin samalla seisomalla. Saatikka sitten, ketkä pelaa netissä, kun pystyy pelaamaan nykyään kotona ilman, että kukaan näkee. Se, mikä voimakkaasti liittyy siihen meidän kokemukseen, puhun nyt meistä, eli peliongelmaisista, on häpeä. Ja toinen, mikä vaikeuttaa myös sitä hoitoon hakeutumista tai sen huomaamista, on, että me olemme äärettömän hyviä valehtelemaan. Mäkin osasin valehdella aivan mielettömän hyvin ihan kenelle tahansa. Ja uskoin jopa itsekin välillä niihin valheisiin. 2010 peliklinikan kautta sain apua, eli pääsin sinne avoterapiaan. Ja yksi vaikeimpia tehtäviä elämässäni on ollut päästä valehtelemisesta eroon. Se kun on niin syvällä sisimmässä, että sä haluat aina päästä niin kuin menemään sinne, minnekä haluat menemään. Ja nyt oikeastaan niin kuin tämän pelaamattoman ajan kautta on alkanut ymmärtää tätä problematiikkaa enemmän ja on ollut halua niin kuin osallistua tämän problematiikan käsittelyyn ja olla mukana siinä. Ja se on, uskokaa tämä älkää, mä en ole ikinä tehnyt vapaaehtoistyötä aikaisemmin. Eli nyt kun mä vedän niitä ryhmiä, niin se on mun vapaa-ajasta ja mä haluan tehdä sitä. Mä en saa siitä minkäänlaista palkkaa. Mutta se on äärettömän palkitsevaa. Ja mä toivoisin, että niitä tietoja, mitä sielläkin niin kun saadaan ja miten me niitä kohdataan, niin tuolla peliklinikalla Tiltissä kuin myöskin sitten tässä meidän systeemissä, niitä hyödynnettäisiin, koska siellä tulee valtavasti sellaista hyvää tietoa, miten ihmiset kokee nämä oman ongelmansa ja tämän maailman. Ja voin sanoa sen kyllä, että Veikkaus ei ihan hirveässä huudossa niissä ryhmissä ole, että siellä on jonkun verran pientä kritiikkiä aina paikkapaikon siihen. Mutta mä en lähde siihen, koska sen pitää, tämä systeemin pitää, niin kuin te täällä puhutte, niin tähän pitää löytyä tämmöinen kokonaisvaltainen ratkaisu ja kokonaisvaltaisia asioita, mitä lähdetään tätä asiaa viemään niin kuin parempaan suuntaan. Mutta kyllähän se niin kuin peliongelmaisen silmin niin hyvin voimakkaalta kaksinaismoralismilta näyttää tämä niin kuin sieltä käsin katsottuna. Ja sen voi kertoa teille, että kun pelit on houkuttelevia, istuin tuossa pari viikkoa sitten sellaisessa paikassa, missä mun katseni edessä oli peliautomaatti, kun en ole pelannut niitä nyt 7,5 vuoteen, en tiedä niiden maailmaa, mutta se oli joku hieno. Ja siellähän oli jo nettipelin fiilikset ja nettipelin noi äänet ja kuvat, joku viikinkipeli se oli. Mä katsoin, se kaveri tuli siihen, se oli ravintola, missä mä olin. Sillä oli kassi, se jätti kassin sinne, kävi vaihtamassa rahaa, meni pelaamaan. Ja koko sen ajan, kun mä luin Hesaria siis siellä, join mä yhden oluen. Mutta se koko ajan luultavasti pelasi viimeiset rahansa, sitten se lähti siitä kohta menemään. Se seurasi, niin kuin minäkin seurasin aikana, että miten edellinen pelaaja pelaa sitä peliä ja sitten heti hyökkäsi sen jälkeen siihen pelaamaan.
Sitten tekee mieli sanoa myöskin, täällä oli poliisiviranomaisia tai sisäministeriöstä, että kun te puhuitte laittomista peleistä, niin sitten täällä ei ole puhuttu, mutta pelaaminen aiheuttaa laittomuutta. Eli ryhmissä usein on sellaisia ihmisiä, jotka on tehneet jonkun tyyppisen petoksen tai kavaltaneet jostakin rahaa saadakseen sitä rahaa siihen pelaamiseen. Ja yksi asia, mikä täällä on jäänyt vähälle huomiolle, minkä mä haluan nostaa esille, josta mulla ei ole kokemustietoa, mutta mä tiedän, että se vaikuttaa. Tosi moni ihmisiä on läheiset. Eli miten läheiset kärsii ja kokee tämän asian niin henkisesti kuin myöskin taloudellisesti. Ja sen verran voi sanoa, että läheinenhän tekee silloin kaikkein parhaiten, kun se ei lainaa rahaa, eikä se suostu mihinkään niin kuin peliä edistävään toimintaan, joka on läheiselle taas tosi vaikeaa, koska hän haluaa ajatella taas sen oman läheisensä parasta. Mutta mä toivon teille niin kuin semmoista käytännön tietoutta myöskin noihin teidän päätöksiin sitten jatkossa, että tuolta saisi jonkun verran sitä tietoa, miltä se näyttäytyy siellä elävässä elämässä. Ja mulla ei varsinaisesti ollut mitään, niin kuin tuossa oli sanottu niissä pelaajissa, että on psyykkisiä ongelmia tai jotakin vastaavaa. Mulla ei varsinaisesti sellaista ollut todettu ennen kuin vasta terapiassa tajusin, että onhan niitä, mutta kyllä siellä on paljon ihan tavallisia ihmisiä meidän ryhmissä, mitä et voi ulospäin tietää, jotka ovat hyvinkin keskeisissä tehtävissä omissa yrityksissään tai muualla, mutta ovat sortuneet sitten pelaamaan. Mä en oikeastaan muuta, mä otan tuon aikataulun kiinni tässä. Jos joku haluaa kysyä jotakin, niin mä voisin vastata mielellään näihin asioihin, jos on semmoista intoa. Joo, ole hyvä. No niin, nyt kun ei ole kiire, niin voi esittäytyä. Eli Kari Vuorinen Ehytistä, moi. Mä oon yhden kokemusasiantuntijan puheenvuoron kuullut aikaisemmin, ja hän kertoi, että se kesti aika pitkään niin, että palvelujärjestelmä tai itse tai kukaan muu ulkopuolinen niin huomasi sen niin, että nyt olisi tässä tämä pelaamiseenkin liittyvä auttamistarve. Että autettiin kaikissa muissa asioissa, mutta ei pelaamisessa. Niin kuinka pitkään sait kulkea näissä järjestelmän koukeroissa ennen kuin kukaan kysyi, että miten paljon pelaat? No multa ei oikeastaan kukaan ole koskaan kysynyt sitä, että mä menin itse hakemaan sitten apua, mutta siellä aikaisemmassa vaiheessa, missä mä enemmänkin olin yhteydessä esimerkiksi lääkäriin, ja kävin muun muassa lyhytterapiassa 2000-luvun alkupuolella, niin ei kukaan silloin kysynyt sitä, että pelaatko. Tosin mä en halunnut myöskään kertoa siitä. Eli ongelmahan on se, että peliongelmainen ei mielellään kerro sitä asiaa. Niin pitkään jättää kertomatta, kunnes on sinut sen asian kanssa. Ja niin pitkään, kun mä oon ollut sinut asian kanssa, niin sen jälkeen mä oon pystynyt myöskin julkisesti tästä puhumaan. Niin työnantajalleni, kaikille, joilla olen ollut töissä, myöskin kaikille ystävilleni ja tutuilleni ja myös perheelleni. Että se, milloin se tulee se raja vastaan, että sä uskallat siitä, sen asian ottaa puheeksi. Tässä on näitä erilaisia paineita, häpeä, syyllisyys, sitten nimenomaan tämä, kun tehdään kansanterveyttä tällä työllä. Eli no minähän olen tehnyt kansanterveyttä häviämällä useamman 10 000. Mutta se on niin vaikea yhtälö ja sitten nämä. Mä en tunne yhtään muita riippuvuuksia niin tarkasti, mutta että tämä on niin monisäikeinen ongelmavyyhti, että mulla ainakin se oli ihan tämmöinen psyykkinen trauma lapsuudesta, minkä mä löysin niin kuin sitten terapian kautta, mistä mä pääsin aukaisemaan tätä koko vyyhtiä, mitä kautta mulle tämä riippuvuus oli muodostunut. Mulla on tietysti taipumus siihen riippuvuuteen, sen mä tiedän ihan selkeästi. Ja nyt on helppo elää, mutta jos voitte kuvitella silloin, kun lopettaa pelaamisen, varsinkin nyt, kun mä käyn kaupassa, kassat pullollaan, eteiset pullollaan, kaikkea rahapeleihin liittyvää. Mun piti kävellä oikeasti nopeasti kaikkien rahapelien ohi, katsomatta niihin, että mä en mene pelaamaan.
En tiedä, pystyttekö te sitä kuvittelemaan, miltä se tuntuu. Samoin kuin silloin ei ollut kassalla vielä 2010 niin paljon Veikkauksen mainoksia, mutta nythän se on täynnä. Nykyään mä voin käydä jo peliautomaatissa ja automaatilla ja katsomassa, että onko siinä pelurin tai tiltin tai muita juttuja. Mutta silloin sen joutuu oikeasti niin kuin kiertämään ja viemään itsensä pois sieltä paikasta, missä niitä pelejä on. Ja Suomessa se on tosi vaikeaa. Euroopassa matkanneena tämä on kyllä niin ihme maa, että täällä on niin kuin joka paikka pullollaan. Et toivottavasti siihen rajoittavuuteen saadaan jotakin aikaiseksi. Joo, kiitoksia.